hot. Jääpaksuus. Onko, ootteks te mitannut jääpaksut? No, no ei, onks tää selitty? Aerolaa se pitäis sit melkein. No, ei ehdokin. Katoitteko paljon siinä jääreunalla, oliko tuntuu?
vaan jään paksuudesta. No tossa semmonen, että tuon virtausta ohentanut, se ei oikein tuottava kuva siitä, että mitä se on. Niin no. Ota hanska pois, niin sä saat tuon rämpyn kiinni. Eikö sulla ole irtohanska? No vaikka tuon virtaava läpi vesi, niin se tossa ne jääreunalla tekee tällaista, niin se voi niin. Mm. Hankala arvioida varmasti, että missä kohtaa se niin on ohentanut ja hiästi sen vaikutusalue on, mutta kun näkee kyllä, että on aika niin lähelle pystyy mennä. Siinä kun se 5 senttiä, missä on, niin kestää kyllä ihan hemmetti hyvin tosiaan reunalla, mutta sitten pitää tehdä oikein. Mitä Tommi tuossa näytti, niin tuolla kohtaa on semmoinen 7 senttiä. Joo, vajaa 10 senttiä, se just kantaa sitä ihmistä. Kuitenkin tuollainen on tuommoinen vähän epäluotettava, kun se lämmintä vettä ja tuo jää. Ja sitten nyt kun on ailahdellut tuo keli, että tässä varmaan tuo näkee, että pilkki, että tuo taitaa olla tuo jäällä. Niin on. Varmaan täällä. Eli se ei ole tämän virran vaikutus. Se on ihan teräs jäätä kyllä. Aiks tää on puukka? Joo, se on terä. Joo. Mä luulin, että tää on teräs jäätä, mutta tää olikin puhko. Siinä on jään paksuus teillä. Tää on teräs jäätä se on. Siinä on jään paksuus. Ihan on riittävä. On. Toi miestä kantaa.